Tai Galadriel. Tai Celebimbor. Kuulostaa. No joo. Mikä se hikingin nimi oli? Gilgalad. Gilgalad. Jep. Mutta siis onneksi silleen, että ne on tosi helppoja lausua. Vendamake muutama tyyppi siellä. Ne oli kaikki vaan tasossa. Asuin 30 tuon. Mä en kuullut mitään, kun sä juokit siitä, sit se joku vittu heitti paskaa, sit vittu heitti niin vittu puukkoa, tai kun pitää näin. Ehkä siellä. Spike planted. Many enemies A. Resordilla kunnon tähtää. Battle player standing. Voitu tämä. Oi se melkein voi. Oliks toi vihollista asia? Luodit kesken vaan. Ei ollu. Mä en päässy ottaa nyt kun oli niin tuo syvällä. Remember, bullets hurt. Tulla Antir tappa mut. Mä tiedän. Lanttu. I'm out of here. Lanttu boy. Lambino. Bambino. Päällä tippiinä. Päällä. Niidi. No voi vittu. No mitä vittu? Kitchenissä oli 3 tyyppiä vittu. Last player standing. Oletteko te 300 B:llä? Spike planted. En mä tiedä. Mä olin B:llä. Mä olin midissä. Go, go, go! Dead. Ja vittu dead. Jatkuvaa kaukaisuuteen käyjät. My advice, don't get shot. Joo, mä vaan vittu menin sinne vituun kitseniin, siellä oli 3 tyyppiä. Mä tiedän, että ne vittu pääs ministä. Tää vittu Red Sword vittu tunnu. One enemy remaining. Void rays all hallucinations doing absolutely no damage whatsoever. There's the blink up onto the high ground just trying to distract him. Yes! But I said mä vittu ulttasin. Se näkee, että juoksee sinne. Se haluus tunna sen. Vittu. No joo. Se vielä heittää sen niin vitun myöhässä silleen. Mä niinku stunnan joka tapauksessa, joka mä menen läpi, stunnaudun, tai mä jään siihen. Kikkeli. Vittu, mä ainakaan jättää sen tänne vittu perseen kannan, kun sinne peli. Tai ite vittu puolustaa tota. Here we go! You are powerless! Here we go! You are powerless! Go, go, go!
Spike planted. 62 siihen yhteen, joka hekkaa. Nice. You are powerless. Mä oon vittu sokea, kun mä ajan vittu powerless. Au! Näke kuoli. Spike's dead. You're welcome. Toi tulee punainen tosta kodinista. Paljon. Gotta go! Mä enkä ostaa sheriffi. Onks mun joku headshot? Ok, ehkä mä saan tän headshotteja. Tuntuu tehdä tätä juoksukilpailun näiden kohdalta. Ei! I'm out of here! Mitä se on näiden kohdalla? Onko I'd rather win. Go, go, go! I'm out of here! Go! Oho, tää sheriff on aika hyvä. Silloin mä sillä osuuksia. Mitä vittu? One enemy remaining. Kebab. Mikähän takia tää puhuu niin paljon kaikkea tota... Ai kebab. Mikäs maalainen tää olikaan? Filippiiniläinen? Miks se puhuu niin paljon filippiiniä? Kun ei esimerkiksi, en mä tiedä, puhuuks... Reina puhuu Meksikoa. Go, go, go! No mut puhuuks esimerkiksi vai jetti koskaan koreaa? No joku ihan vois vanha koreaks vissi. Jep. Keski puhuu koko ajan ranskaa. Se brittikin puhuu koko ajan englantia. Ai vittu, mä muistin, että mä olin vittu Keijo ite. Mä ajattelin vaan, kun vittu tää seinä tää. Kuka mut stunnas vittu tää? Oo vittu, mun korvat räjähti, kun tossa oli 10 tyyppiä. Vittu. Ampumas muhun noit sarjoja. Tää Red Sword on sori vaan. Munainen miekka. 30 seconds left. Tuu, mä missasin tuon. Vittu! 101 auki. Ei, toiseen 101. 201. Ai vittu, se on tää Red Zone. Vittu, miksi mä jättää käsin? No, ui, ui, mä sain, missä se menee? Et se enää hii. Mä sain nyt mun kassista. Listen up! Kill them before they kill us! Oihan joku peksy! Mä en olla onnulti! Mä näeks B-hä tässä midissä. Need a drop! Tää seinät ja mennään. Mennettekö se tuolta niinku aukosta vai mennettekö se kitcheniin? Mennään aukosta. Mennään aukosta, okay. Okay, mä käyn kitchenissä. Lauta. Move! Mä voin vetää seinät. Okay. Ja mä ainakin tehdä sen. Mä en putke. Go, go, go!
Mä oon kuin pakko tyyppi. Ah, miten se väitti, kun tuossa oli toinen. Vittu, kun muu ulti meni tässä ihan vitu hukkaan. Spike down B. Last player standing. Mitä vittua? Tää on vitu paska tää ulti täältä pitkään. Mä oon siihen 6 kertaa. Sillä ei oo asetta, sillä ei oo shieldia. Miks täällä on kekon vitu IGN? 30 seconds left. This way! I got spy! Gotta go! Running low! Kukaan ei kuule tätä? Match point. That's kind of funny. Fight till the end, no matter what. I'm out of here. Airdrop. Tähäks me sama. Pari play tai ghostin käyttöön. Okay, no miksi ei oo sanonut sieltä? Paritella äärirajoilla. Äärirajoille! Salamat, thanks. Go, go, go! I'm gonna fry that bomb. Annetaan niiden heittää ne paskat eka. Ei tullaa. No nyt tuli. Tuli vitun myös. One enemy remaining. Sudden death. Sudden death. Easy enough. I'm out of here. Gotta go. Airdrop. Salamat, thanks. Salamat, thanks. Assalamu alaikum. Kikkeli kakkeli. Nyt se varmaan harjoittelee klassikin. Onko? Eikö sulla ole joku, että aina kun se tappaa yhden lasen, niin sit se... Laskee paskempaa. Niin. Tää on silti tappanut vaan se, että... Onks se pelis... Laskeleissa joku mielestä 15 asetta? Ei, 18 asetta? En mä vittu tiedä tähän tommoista. Toista asetta. Miks mä menin tällä kertaa tosta opin kanssa, kun mä olisin voinut mennä vaan... Ah, tuolla vitun puukoon. Viimeksi meni puukoon, siellä oli vittu Vandal. Spike down! Gotta go! Spike down A. I got spike. Reloading! Vittu toi Keijon ääni, toi vittu Keijon toi vittu pommi on niin vittu kova ääni. Kaikki tässä spike down A. Jos laski kaikki 30 seconds left. 50% ja nostaa askeleen. 50%. Mataa vaikka. Kyllä jahtaa sua. Mitä tää hyödyttää sua? Jääks karkuun? 10 seconds left. Defenders win. Sä sait tehtyä sen sun. Mä sain tehtyä sen paskan. Se oli pääasia. Ai pelkää. Hiukset lähtee. Päästä. Olen kohta kalju. Very very. Kalju. Jep. Kakakakakalju. Kalju, kalju, kakakalju. Oho.